Otatko sun kampaaja niin paljon, että sä voisit mennä sen luo ja sanoa, että tee ihan mitä haluat? Koska mä suuntasin klubin liiterin ja se oli just mitä mä tein. Mä en ollenkaan tiennyt, että millaiset hiukset mun tulee olemaan. Niin as always Inkalle. Ja se oli tosi tyytyväinen siitä, miten paljon mun hiukset on parantunut viime kerrasta, kun mä olin täällä. Koska niin kuin jotkut teistä muistaa, niin tässä on niin kuin referenssikuvat, että miltä mun hiukset näytti viimeksi. Niin tää ero on oikeasti tosi hyvä. Näyttää myöhemmin tuotteet, mitä mä käytin näihin. Parin kuukauden tauolla hiusten värjäämistä voisin vähän sen parantaa niiden kuntoon. Hiukset oli mun synttäreet ja ystävänpäivää varten, mutta mä en yhtään tiedä, mitä mä haluan tehdä, niin mä vaan sanon Inkalle, että tee mitä vaan, mikä näyttää sun mielestä hyvältä. Pikkasen jännitti tää prosessi, koska mä olin vitsailu Inkalle, että joo, mä haluaisin low-key ginger-hiukset. Ja sitten mä pelkäsin, että jos se salaa laittaisikin mulle. Tietää, että on tulossa hyvät hiukset, kun folioita on miljoona päässä. Nopea kahvitauko, ja noi oli ollut mun päässä jonkun aikaa, ja me lähdettiinkin ottamaan noit pois pesupisteelle. Oli just eka kerta, kun mä näen, että millainen väri siellä tulee. Mulle lähdettiin tekemään blondeja raitoja. Ja ne näytti siis niin hyvältä. Mä olin jo tässä kohtaa tosi excited, miten hyvin ne oli blondaantunut. Mulle tehtiin tässä samalla Bond Builder-hoito, joka on ollut tosi hyvä ja auttanut hiuksia paljon näiden kuukausien aikana. Tuossa toi ihana klassinen bronzerraja. Tää mun värjäystauon aikana ottanut aika monta kertaa ton Bond Builder-hoidon. Ja tossa meillä oli meidän matchaavat kynnet. Sitten tässä oli just tää, kun mä en myöskään tiedä, millainen sävy mulle tulee. Mä aloin näkeä sen tulevan elämään sitten tässä kohtaa. Tässä me sopittiin yhdessä, että otetaan niin minimaalinen pituus pois. Ihan pikkasen kerroksia ne tuotteet, mitä mun hiuksiin käytettiin. Mä sain vähän mukaan testattavaksi kotiin tällaisia Kevin Murphyn tuotteita. Shampoo mä en ole vielä testannut, mä voin tehdä erikseen videon siitä. Sitten tässä mä näin nää vihdoinkin kuivina, ja ne näytti siis niin hyvältä. Mä olin niin excited ja tyytyväinen tuohon lopputulokseen. Inka on parhaimpia kampaajia, joilla mä oon oikeasti ikinä käynyt. Ja tässä vielä miltä toi näytti takaa tää, että niinku mä rakastan tuollaisia kylmäsävyisiä hiuksia. Vielä tää comparison tässä muutaman kuukauden niinku parannuksessa, varsinkin sen Bond Builder-hoidon kanssa. Toi ero mun hiuksissa on oikeasti niin iso. As always, koodilla Aino, sä saat alennuksen sunkin kampaamoajasta. Infot löytyy mun biosta. Pus pus! Moi!